TUVA, eli tutkintokoulutukseen valmentava koulutus, on lukuvuoden kestävä koulutus. Sen aikana opiskelija voi miettiä ammatinvalintaa, parantaa opiskelutaitoja ja tehdä jo toisen asteen opintoja. Koulutus on tarkoitettu peruskoulun päättäneille, jotka etsivät omaa alaa, alanvaihtajille ja maahanmuuttajille, jotka tarvitsevat lisäkoulutusta. Joensuun alueella TUVA-koulutusta järjestävät Riveria ammatillinen koulutus, Joensuun kaupungin aikuislukio ja ammattiopisto Luovi. Riveria sopii niille, joiden tavoitteena on ammatillinen koulutus. Jos tähtäimessä ovat peruskoulun arvosanojen korotus ja lukio-opinnot, opiskelupaikka on Joensuun kaupungin TUVA. Luovin TUVA on tarkoitettu niille, jotka tarvitsevat enemmän ohjausta ja tukea. Joensuun lisäksi Riverian koulutusta tarjotaan myös Kiteellä ja Nurmeksessa. Luovi järjestää koulutusta Joensuussa sekä Liperissä. Koulutuksen aikana voi miettiä ammatinvalintaa ja tutustua ammatteihin työharjoittelun ja kouluvierailujen kautta. Vuoden mittaan voi parantaa opiskelu- ja elämänhallintataitoja ja suorittaa ammatillisen koulutuksen tai lukion opintoja. Uusien kokemuksien kautta saa itseluottamusta sekä rohkeutta sosiaalisiin tilanteisiin. TUVA-koulutuksen voi hakea kevään yhteishaussa. Vapaaksi jääneitä paikkoja voi hakea jatkuvan haun kautta. Valitse ammattisi ja alasi. Tee elämäsi paras vuosi TUVAssa.